Moi kaikki katsojat. Arvokkaa mitä mä just sain. Mä sain Allin legendaarisesta Stardropista ja terve leijonille taas kaikille uudelle videolle. Mä vatkin vähän se niputse, mutta ei kai se haittaa niin paljon. Nyt pelataan tätä uuden rämäpään tapahtumaa, että mä voisin saada tän uuden rämäpään naijan. Koska mä haluan sen niin kovaa, koska se on hyvä kaikissa yksinkertaisissa, mutta Alli on ihan tosi hyvä, että mä pelaan sitä melkein aina. Mä aion ainakin laittaa sen 1000 pokaaliin. Ja nyt mennään pelaamaan ja katsotaan, että mitä käy. No niin, lähdetään peliin. Ja lähdetään myös videonkin pariin. Mikä tän idea onkaan. Mun alkuidea, kun mä sain tosta legestä ton niin mulle tuli idea, että mä kuvaisin tästä pienen videon. Tää kestää varmaan 10 minuuttia, mutta ei kai se nyt haittaa. Ja sori jos mä en puhu, muuten tästä on tylsä, mutta mä en aina jaksa puhua, niin sori vaan siitä. Kaikki katsot, niin sori tosi paljon. Leoni toivo afkaa. Toi on ihan joku ilmanen. No, ei. Joo, mä kuolin. Mutta me kuitenkin voitetaan tää, että mä saan sen boksin, koska mä sain, eikö siis, en saanut vaan, me voitettiin toi viimekin peli, niin se oli niin helppoa tällä bowlla, niin mä otin taas tän, koska se on niin hyvä rämäpää tässä. Ei! Näittekö te? Ja jes, hyvä menee tiivillä. Meidän tiimiläiset on niin hyviä. Hei, astu se päälle, astu jonkin noista päälle. Ei! Mä haluan, että me voitetaan niin kovaa. Ei, me ei ehkä voiteta, koska me ollaan yksi enemmän noita juttuja tähtiä siis. Ei, nää on niin hyviä. Nää vastustajat kiinni, koska tuolla yhdellä on Leoni. Ei! Jes! Tuolla ei nyt. Ei olekaan. Ei Leoni. Leoni jää joskus. Ei. Tää on niin paha tilanne. Ai tiukka. Riku jäi. Yes. Mä nämpään vaan. Ei. Niin tosi lähellä. Me tarvittiin vaan 4 tähteä. Ette oo tosissas. Ei, ette oo tosissas. Ei. Palkkio jahti, että mä otan bown taas. Yes. Please, me voitetaan tää ainakin. Kun mun tapajassa mä voisin tehdä Geometry Dashia, koska mä oon siinä tosi hyvä pelaamaan. Mutta sori, jos mä oon ollut rumasti näillä, tai niinku, niin mä oon ollut aika outunut toisissa videoissa. Ja yksi Niika video, Shortsi Niika, kun mun kaveri tuli kyllä se, niin ne halus vaan, niinku, että me tehdään semmonen, mikä se onkaan, semmonen tanssi, mistä me tanssitaan Fortnite-tanssia ja semmoinen logo eikä Niika, niin se on tosi tumma sana, se tarkoittaa tummalista, se on neekeri, niin ei kannata sanoa sitä, se on tosi tumma sana. Ei hitto! Emchi jää! Emchi voisi jäädä siltä. Ei Spike! Toi Spike on niin toksika. Krovi, miten se ei oo jäänyt? Niin, nyt se onkin jää. Emchi! Yes, hyvä Emchi kuoli. Spike, tuu tänne. Krovi!
Ei, toi Krovi on niin toksikki. Nää kaikki meitä vasteet on niin toksikkeja oikeesti. Yes! Nyt mä saan boksin. Please tuu Naija. Videon ansiosta. Please. Eka startutti. On harvinainen. Nytte. Päivävoitot. OK 8. Tästä voi tulla. Please oo se. Ei, tää on toinen rämä. Ei kun siis tää on skinny mitään rämäpää. It. Ainakin täältä. Mä tarvin enää Y, K, K, N, V, Q, C, 8, 9, 10, 11. Miettikää 11. Pitäisikö mä vaikuttaa? En ole. Onko hän voita? Jaa! Palkkio jähki! Yes! Bow! Aina tässä mapissa. Tuossa se on. Onks mä nopea rämpäämään? Niin, näettekö kun mä rämpään tuossa bow kohdalla, niin tuossa on tämmönen valkoinen päin. Toivottavasti näette. Niin katsokaa kuinka nopeasti. Niin se näkyy tässä ajan niin. Tulla on Sirius! Tulla on toi Sirius rämäpää. Tuolla on Sirius, näittekö kun tuolla on Sirius, tuolla räkebillä. Ei tulla ehkä voittaa tätä enää. Koska kattokaa kuinka monta tähtiä on noilla ja kattokaa kuinka meillä. 0,700. Jos me glutchataan tääkin vielä, niin ei tiedä mitä me tehdään. Sitten me katsotaan. Tai ne. Eikä näin. Jääkää edes joku! Jes, hyvä Naija. Mä en osaa sanoa sitä. Mä sanon sitten Naijaksi. Meillä on 5, ihan hyvä. Ja 0 on 13, ei oo sittenkään mikään hyvä. Please! Ei! Riko, toi vaan menee jumiin tahansa. Ei tulla voittaa, koska mä kuolen vikana. Tai no, se ei ollut vika se juttu. Yes! Me ei tulla enää voittaa tätä. Ei tulla. Mä tiedän, että me ei tulla enää voittaa tätä. Ei tulla. Hei! Ei jos me sittenkin voitetaan. Lokin mä en puhu. Molemmista yksi. Tästäkin. Yes! Näittekö te katsojat ton? Näittekö te mikä tuuri meillä oli? Näittekö te oikeesti? Mä oon niin onnekas. Miten? Me ollaan voitettu varmaan jokainen paitsi se yksi tällä videolla. Oh my god. Naija, jos on N-A-J-I-A. Hei, jee, tuolla on Leoni. Me voitetaan tääkin. Vaikka noin esittää vaan hikkeä, koska niillä on hikkeskin. Noin esittää. Siis ei hitto. Ei esitäkään, ne on oikeesti hikkejä. Kuolee. Mutta sen takia mä en oo ikinä tehnyt semmosia videoita, missä mä oon kiroillut. Koska sit mä en pysty. Sitten mä en enää pysty julkaisemaan niistä. Ei. Yeah! Oh my god. Ei jos on samanlainen glutchi, mikä tuossa viime matsissa, niin me ollaan niin vitun. Ei kun
Toivottavasti YouTube ei huomaa tuota. Please YouTube, don't. Please YouTube, sorry YouTube. Älkää ihmetelkö miksi mä puhun englantia, koska mä yritin puhua YouTubelle. Hei, tuolla on vika, mikä pitäisi. Jee, me saan boksin. Eeppinen. Päivän 7. Ei tuu mitään stressua. Miksi? Mulla on 7 lippua. Enää 10 tai 9. 10. 7 lippua. Kattokaa minkä skinin mä oon saanut Sandille. Jonakka Sandy. Lege. Ei provino. Ussa. Kattokaa minkä skinin mä oon saanut Sandy. Tässä on varmiin katsostoinen. Tämmönen koittaa ei se tällä skinillä. Harjoittelualue. Tää on niin sairas. Mä tykkään Sandista niin paljon. No on tää tosi hyvä. Enkä pääse tekemään. Mä en enää ehkä niin pelais tätä rämäpään tapahtumaa. Mä mennä. En mä saa puhua, mä meen yksin peliselkkaukseen, niin nähdään kohta. Mä pelaan pelejä ilman, että mä kuvaan videoita, niin nähdään kohta. No niin, mulla on 100 pokaalia, niin mä pelaan tämän pelin ja sitten tuun takaisin. Mä oikeesti huijasin, että mulla oikeesti 50.